Morjesta, mun nimi on Korhosen Antti ja toimin talonmiehenä eli toimitusjohtajana meidän firmassa nimeltä Liveto. Tiivistettynä Livetossa on kysymys modernista alustasta ja keskiössä on aina sana tapahtuma. Ja mitä asiakkaat ostaa, ne ostaa osaamista, teknologiaa ja tästä muodostuu kombinaationa yleensä ratkaisu. Erittäin hyvin toteutunut ja onnistunut vaikka virtuaalinen tapahtuma. Meillä on hyvinkin värikäs tiimi. Erilaista osaamista tarvitaan niin teknisestä kehityksestä, asiakkuuksien hoitoon. Eli nämä on niitä meidän enkeleitä sinänsä ja asiakkuuksien enkeleitä, jotka hoitaa ne onnistuneet tapahtumat sitten kotiin. Se on meille tärkeää, että kumppaneiden kanssa kommunikaatio pelaa. Me ollaan oltu tosi tyytyväisiä tuohon reaaliaikaiseen maksuseurantaan, että me tiedetään ja meidän myyjät tietää, että milloin maksut on mennyt läpi ja asiakkaat tietää, milloin maksut on mennyt läpi. Että se on ollut tosi simppeli ja kätevä systeemi. Täällä tehdään paljon asioita. Mä käyn aina salaa päivän aikana aukaisemassa vähän verhoja ja sitten ne sulkee ne verhot päivän aikana, kun kulma palaa auringossa. Maksaminenhan siinä, jos kuvittelee, että ostaa tapahtumaan lipun, oli sitten virtuaalinen tai ei, niin senkin pitää sujua sutjakkaasti, että sun pitää saada se lippu yksinkertaisesti haltuun. Me ollaan tehty Patreonin kanssa vuosia jo yhteistyötä ja tuo maksaminenhan meillä hyvinkin keskiössä tuossa niin kuin liiketoiminnassa. Eli on kysymys nyt sitten virtuaalisesta tapahtumasta tai fyysisestä tapahtumasta tai näiden kombinaatioista hybriditapahtumasta, niin jos sinne vaikka myydään virtuaalipasseja sinne tapahtumaan, jos sinne myydään katseluoikeuksia, jos sinne myydään fyysiseen tapahtumaan saliin istumapaikkoja, niin kaikessa näissä on keskiössä toi maksaminen. Ja tässä maksamisessa niin Patreon on ollut meidän hyvä kumppani jo pitkän aikaa.